Vuosikymmeniä jatkuneen verisen konfliktin onnistunut sovittelu auttoi lopettamaan poliittisen väkivallan Pohjois-Irlannissa vuonna 1998. Sovinto myös avasi Irlannin tasavallan ja Britannialle kuuluvan Pohjois-Irlannin rajan. Nyt raja on yhtä huomaamaton kuin useimmat muut EU-maiden rajat mantereella. Vapaa liikkuminen rajan yli on sekä taloudellisesti että poliittisesti tärkeää. Saavutus on uhattuna neuvotteluissa Britannian EU-eron ehdoista. Rajan tulevaisuudesta on tullut koko EU:n asia ja kiista voi vielä kaataa sekä Britannian että Irlannin heikot hallitukset. Myös Pohjois-Irlannin hallinnon pian vuodeksi lamaannuttanut kriisi uhkaa pahentua. Kaiken kukkuraksi Irlannin keskustaoikeistolaisen Fine Gael-puolueen vähemmistöhallitus voi kaatua jo tänään tiistaina täysin erilliseen sisäpoliittiseen kiistaan poliisin tutkintomenetelmistä. Hallituskriisin jatkosta riippumatta Irlanti vaatii tiukasti Britannialta kirjallista sitoumusta sisämarkkinajärjestelyjen jatkumisesta Pohjois-Irlannin vastaisella rajalla Britannian EU-eron jälkeen. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy ratkaisu ja pitäisi syntyä jo EU:n huippukokouksessa 14-15. Joulukuuta samalla hiotaan sopua myös Britannialta perittävän erokorvauksen suuruudesta sekä Britannian ja EU-maiden kansalaisten oikeuksista toistensa alueilla. Irlanti voi yksittäisen EU-maan veto-oikeudella estää Brexit-neuvottelujen etenemisen seuraavaan vaiheeseen. Pääministeri Theresa May on vakuutellut, että rajakysymyksessä haetaan ratkaisuja. Hänen omassa konservatiivipuolueessaan tiukka leiri torjuu kuitenkin sen ajatuksen, että EU-erossa Pohjois-Irlannilla olisi eri säännöt kuin muulla Britannialla. Mayn vähemmistöhallitusta tukeva Pohjois-Irlannin kovan linjan unionistipuolue DUP vuorostaan vastustaa kaikkia toimia, jotka vahvistaisivat maakunnan suhdetta Irlannin tasavaltaan Britannian kustannuksella. Ongelma ratkeaa, mikäli neuvotteluissa sovitaan Britannian tullijärjestelyistä EU-eron jälkeen, mutta parhaassakin tapauksessa siihen menee aikaa, sillä välin Pohjois-Irlannissa voidaan kääntää kelloa vuosikymmeniä taaksepäin.